Titanic on tarjonnut ennen näkemättömän kurkistuksen laivan viimeisiin hetkiin. Hylyn yksityiskohtainen kolmiulotteinen rekonstruktio paljastaa, että insinöörit pyrkivät pitämään valot päällä jopa aluksen upotessa. Titanicista on olemassa yksi versio, jota emme ole koskaan nähneet tähän aamuun asti. Aivan oikein asiantuntijat ovat käyttäneet erityistä teknologiaa kartoittaakseen koko laivan merenpohjassa ja luodakseen sen digitaalisen kaksoisolentoisen. Titanic on aina ollut enemmän kuin haaksirikos. Syvällä Atlantin valtameren alla uusi katsaus legendaariseen Titaniciin. Nämä tuoreet kuvat paljastavat muuttuneen maiseman 2,5 mailin syvyydessä veden alla. Se on Atlantin alla jäätynyt aikakapseli täynnä mysteeriä, tragediaa ja salaisuuksia. Hiljattain huippuluokan vedenalainen drooni lävisti aiemmin rajoitetun alueen pimeyden paljastaen laivan nurkkia, joita kukaan ei ole koskaan ennen nähnyt. Videomateriaali jätti asiantuntijat ällistyneiksi. Hytit olivat koskemattomia, henkilökohtaiset tavarat pysähtyivät ajassa ja käytävät tuntuivat kuiskivan tarinoita menneisyydestä. Ensimmäistä kertaa Titanicin piilotettu sydän on täydessä näytössä. Ja tänään et saa kurkistusta, vaan selkeää materiaalia, joka rikkoo teknologian rajoja. Sukellus alkoi kauan ennen kuin drone edes kosketti Atlanttia. Kuukausien suunnittelua, simulaatioita ja teknisiä muutoksia oli käytetty koneen luomiseen, joka kykenisi selviytymään asioista, joita kukaan ihminen ei kestäisi. 1000 kertaa suurempi paine kuin mikään maan pinnalla, lämpötilat juuri ja juuri pakkasen puolella ja täydellinen pimeys. Tämä ei ollut yksinkertainen sukellusvenematka. Tämä oli tehtävä aavemaiseen maailmaan, jossa jopa valo käyttäytyy eri tavalla. Se siroilee hienossa lieteessä ja leijuvissa hiukkasissa kuin pienet kipinät yötaivaalla. Drooni itsessään näytti kuin suoraan tieteiselokuvasta. Kompakti, mutta tehokas, täynnä antureita, teräväpiirtokameroita ja robottikäsivarsia, jotka kykenivät käsittelemään hauraita esineitä hellävaraisimmallakin kosketuksella. Insinöörit olivat suunnitelleet sen liikkumaan kapeiden käytävien ja epävakaiden alueiden läpi häiritsemättä yli vuosisadan ajan laskeutunutta herkkää sedimenttiä. Jokainen liike oli harkittu, laskelmoitu teknologian ja tarkkuuden baletti. Laskeutuessaan droonin valot leikkasivat pimeyden läpi valaisten Titanicin tavoilla, joita ihmissilmä ei ollut koskaan ennen nähnyt. Varjot levittäytyivät romahtaneiden kansien vääntyneen metallin ja aikoinaan mahtipontisten nyt syöpyneiden ja meren elävän peittämien portaiden yli. Laivan mittakaava iski välittömästi. Ylhäältä katsottuna se oli valtava historian muistomerkki. Läheltä katsottuna jokainen pinta oli kuitenkin täynnä tarinoita. Maalikerrokset, hilseilevät niitit, paljastuvat huonekalujen hienovaraiset muodot, vuosikymmenten ruosteen ja merenpaineen nieleminä. Matka ei ollut vailla haasteita. Virtaukset työnsivät dronea vasten kuin näkymättömät kädet, ja häiriintyneen sedimentin pilvet uhkasivat peittää sen kamerat. Jossain vaiheessa drone pysähtyi tuntikausia romahtaneen osan yläpuolelle pitäen asemaansa äärimmäisen tarkasti, ikään kuin sekin olisi itseensä imennyt paikan aavemaisen hiljaisuuden. Insinöörit tarkkailivat hermostuneina yllä olevista monitoreista, valmiina puuttumaan asiaan, jos jokin menisi pieleen. Mutta drone toimi moitteettomasti hiljaisena tutkimusmatkailijana maailmassa, joka oli ollut eristettynä ihmissilmiltä yli vuosisadan ajan. Ja sitten tuli ensimmäinen todellinen yllätys: rajoitettu alue. Vuosikymmenten ajan tätä aluetta oli pidetty liian vaarallisena tutkittavaksi. Rakenteiden romahdukset, hauraat seinät ja lisävaurioiden riski pitivät sekä sukeltajat että robotit loitolla. Mutta drooni liukui tilaan vaivattomasti. Sen kamerat paljastivat käytäviä ja huoneita, joihin moderni tutkimusmatkailu ei ollut koskenut. Ruosteiset ovet roikkuivat yhä saranoillaan. Hajallaan olevat tavarat vihjasivat täällä aikoinaan eletystä elämästä.
ja sedimenttikerros toimi kuin aikakapseli, joka säilytti kaiken aavemaisessa pysähtyneisyydessä. Pienimmätkin yksityiskohdat tuntuivat herättävän huomiota. Säröillä ollut posliinikuppi, lattialaatalla kirjanpidon palanen tai ajan ja paineen nurkkaan painama vääntynyt tuoli. Jokainen sentti dronin matkalla oli ilmestys. Suoraa lähetystä seuranneet insinöörit ja historioitsijat tuskin pystyivät uskomaan näkemäänsä. Vuosikymmenten oletukset laivan sisustuksesta kirjoitettiin uudelleen reaaliajassa. Kyse ei ollut vain teknologiasta. Kyse oli tarinankerronnasta liikkeen kautta. Jokainen kameran kallistus, jokainen varovainen liike paljasti paitsi laivan, myös ajassa pysähtyneen maailman. Droonista tuli enemmän kuin kone. Se oli silta menneisyyden ja nykyisyyden välillä muuntaa historian kuiskaukset eläviksi, lähes käsin kosketeltaviksi kuviksi. Siihen mennessä, kun se nousi pintaan, tiimi oli nähnyt sen, mitä monet pitivät mahdottomana. He olivat ylittäneet kynnyksen Titanicin salaisimpaan sydämeen, jossa varjot kertoivat tarinoita, jotka olivat odottaneet vuosisadan päästäkseen kuulluiksi. Miltä se näytti ajassa pysähtyneeltä laivalta? Sillä hetkellä, kun droonin valot osuivat Titanicin pintaan, oli kuin valtameri olisi jakautunut paljastaen salaisen maailman. Laiva oli maannut siinä yli vuosisadan, mutta se näytti elävältä tavalla, jota mikään valokuva tai kaikuluotainkartta ei kyennyt tallentamaan. Ruoste oli muovannut rungon rosoisiksi kuvioiksi. Merirokot ja korallit olivat vallanneet alueensa. Ja silti kaiken rappeutumisen keskellä oli kummittelevaa kauneutta, jähmettynyttä eleganssia, joka kertoi laivan aikoinaan valloittamasta loistosta. Kun kamerat panoroivat keulan yli, asiantuntijat hämmästyivät tuhon laajuudesta ja samanaikaisesti huomattavasta säilymisestä. Kannen osat, jotka aikoinaan loistivat kiillotetulla puulla ja messingillä koristeltuina, olivat yhä ehjiä, vaikkakin vuosikymmenten loputtoman vedenpaineen pehmentämiä. Kummallista kyllä hylyn kaos tuntui järjestelmälliseltä, ikään kuin luonto olisi päättänyt säilyttää tietyt tarinat ja samalla hitaasti pyyhkiä pois toisia. Sisällä drone paljasti maailman, johon nykyajan kädet eivät olleet koskeneet. Mökki, jonka peili oli säröillä, heijasti himmeää droonivaloa, paljastaen sedimentin peittämän lattian, mutta jotenkin silti riittävän jäsennellyn jäljittääkseen sängyn tuolin ja pienen kirjoituspöydän ääriviivat. Lattialla lojui henkilökohtaisia tavaroita. Kengänpalasia tummunut taskukello, jopa säröillä oleva nahkamatkalaukku, jonka sisältö oli jo kauan sitten liuennut mereen. Jokainen esine tuntui kuiskaavan tarinan kutsuen mielikuvituksen astumaan esiin ja rekonstruoimaan täällä aikoinaan elettyä elämää. Seinät kantoivat omia tarinoitaan. Maalikerrokset kuoriutuivat hillityissä väreissä mosaiikissa. Ja kaiverretut nimikirjaimet viittasivat miehistön tai matkustajien tuntomerkkeihin, pienet sormenjäljet jäätyneet ikuisiksi ajoiksi. Joillakin alueilla metallipalkit olivat vääntyneet kuin painajaisen jäänteet, romahtaneet vuosien korroosion vuoksi, mutta silti vihjasivat alkuperäiseen rakenteeseen. Asiantuntijat nojautuivat eteenpäin ja siristivät silmiään näytöllä pohtiessaan romahduksen kulkua ja hajoamisen aikajanaa. Jokainen dronen kuva tarjosi uusia pulmia, mutta myös pieniä upeita historian aarteita. Ehkä silmiinpistävintä oli aavemainen hiljaisuus. Toisin kuin elokuvissa, joissa narisevat laudat tai kaukaiset voihkaisut hallitsevat tunnelmaa, Titanicin hylky on hiljainen maailma. Ainoa ääni tuli itse droneesta. Hienovarainen moottorien hurina ja kaikuluotaimen signaalien pehmeä rätinä. Suoraa lähetystä katsoessa se tuntui vähemmän haaksirikon tarkkailulta ja enemmän pyhään katedraaliin astumiselta. Ilma oli täynnä hiljaisuutta ja kunnioitusta. Jopa vedessä oleva liete tuntui leijuvan hidastettuna leijuvan tavalla, joka teki droonin jokaisesta liikkeestä
lähes elokuvamaisen. Joissakin huoneissa oli odottamattomia järjestelyjä. Ruokasalissa oli pöydät yhä paikoillaan. Tuolit olivat kallistuneet kuin hätäisesti hylättyinä. Käytävällä näkyi matkalaukku jumissa romahtaneen palkin alla. Sen sisältö valui ympäriinsä kuvion mukaisesti, joka viittasi siihen, että joku oli yrittänyt suojella heitä. Juuri tällaiset hetket saivat asiantuntijat pysähtymään, paitsi dokumentoimaan myös pohtimaan ajassa pysähtynyttä, inhimillistä draamaa. Ehkäpä kauhistuttavin löytö tehtiin alakerran hyteissä. Droonin kamerat tallensivat punkkien jäänteitä, henkilökohtaisia tavaroita ja jopa varjoissa säilyneitä käsin kirjoitettuja muistiinpanoja. Seinissä oli korroosion jälkiä, jotka näyttivät kuvaavan vuosikymmenten kulumista, kun taas sedimentin himmeät muodot viittasivat esineisiin, jotka oli aikoinaan järjestetty huolellisesti. Asiantuntijat kertoivat tunteneensa lähes viskeraalisen reaktion. Laiva ei ollut vain hylky, se oli muistojen alus. Paikka, jossa menneisyys viipyi yhä lähes inhimillisenä läsnäolona. Ylhäältä käsin drone taltioi laajoja näkymiä laivan siluetista tummaa merenpohjaa vasten. Keulasta perään Titanic levittäytyi kaikessa traagisessa loistossaan. Titanicin traaginen kohtalo on ollut maailmanlaajuinen pakkomielle. Tutkijat ovat löytäneet SS Titanicin hylyn. Muistomerkki inhimilliselle kunnianhimolle ja ylimielisyydelle, mutta läheltä jokainen nurkka tarjosi salaisuuksia. Pieniä intiimejä yksityiskohtia, jotka tekivät historiasta käsin kosketeltavaa. Laiva ei ollut enää vain tarinakirjoissa tai kaukainen ikoni museoissa. Siitä oli tullut elävä hengittävä pyhäinjäännös, joka puhui suoraan dronin linssin läpi. Tuntien kuvamateriaalin jälkeenkin tiimi tiesi, että he olivat vain raapanneet pintaa. Jokainen ruutu herätti uusia kysymyksiä, vihjasi piilotettuihin kohtiin ja lupasi paljastuksia, jotka voisivat kirjoittaa uusiksi asioita siitä, mitä laivasta aiemmin luultiin tiedettävän. Titanic, kerran hiljainen ja koskematon, puhui nyt, varjoissa ruosteen alla pienissä esineissä. Ja maailma kuunteli vihdoin. Suljetun osan salaisuudet, Titanicin suljettu osa, oli aina legendan aihe syvänmeren tutkimusmatkailijoiden keskuudessa. Vuosikymmenten ajan se oli pysynyt kiellettynä. Kapeita käytäviä, heikentyneitä laipioita ja alueita, joita pidettiin liian epävakaina edes edistyneimmille droneille. Kukaan ei tiennyt tarkalleen, mitä kiellettyjen alueiden takana oli. Jotkut kuvittelivat miehistön tilojen romahtaneen. Toiset kuiskivat piilotetusta lastista tai kiireessä hylätyistä henkilökohtaisista tavaroista. Mutta kun uusi drone livahti äänettömästi kielletylle alueelle, se oli kuin aarrearkun avaaminen, johon kukaan ei ollut uskaltanut koskea. Ensimmäinen asia, joka iski tiimiin, oli tilan aavemainen koskemattomuus. Vaikka ulkokannet olivat romahtaneet näyttävässä kaauksessa, tämä osa vaikutti lähes tarkoituksella säilytetyltä. Ruostuneet ovet roikkuivat yhä saranoillaan, vaikkakin meren armoton paine oli hieman taipunut. Ihmiset luulivat, ettei laiva voisi upota. Miten hän sitten päätyi tällaiseksi merenpohjaan? Seinissä oli kerroksia hilseilevää maalia, joka värjäytyi heikosti droonin ledien pehmeässä valossa ja viittasi yli vuosisadan takaisiin sisustusvalintoihin. Jopa sedimentin peittämissä lattioissa oli säilyneet huonekalujen sijoittelun himmeät ääriviivat, mikä viittasi siihen, että viimeiset asukkaat olivat lähteneet äkillisesti, mutta jättäneet paljon taakseen. Käytävät ulottuivat aavemaiseen sokkeloon, kapeisiin ja ahdistukseen joutuviin, mutta täysin dronelle navigoitaviin. Jokainen käännös paljasti lisää jäätyneen maailman palasia. Tuoli jumissa romahtaneen palkin alla. Pieni kaappi halkesi auki, paljastaen kauan unohdettuja esineitä ja rykelmän tavaroita, jotka ovat voineet kuulua vain matkustajalle tai miehistön jäsenelle, joka ei koskaan lähtenyt. Siellä oli kenkiä huolellisesti asetettuina, ikään kuin joku olisi pysähtynyt kesken askeleen, ja nippu papereita, jotka olivat ajan
ja kosteuden vaikutuksesta tarttuneet lattiaan. Se oli kuin olisi astunut päiväkirjaan, joka ei ollut kirjoitettu sanoin, vaan esinein. Yhdessä huoneessa mahdollisesti varastotilassa oli joukko lastilaatikoita ja tynnyreitä, jotka olivat yllättävän hyvin säilyneet meren syövyttävästä voimasta huolimatta. Haalistuneet, mutta selvästi erottuvat etiketit vihjasivat matkalle tarkoitettuihin tavaroihin. Säilykkeitä tekstiilejä ja jopa herkkiä posliiniastioita. Eniten ryhmää kiehtoi se, miten jotkut laatikot näyttivät koskemattomilta, aivan kuin aika itse olisi epäröinyt ennen kuin olisi ehtinyt niihin. Esineiden järjestely viittasi huolelliseen mieleen, joka arvosti järjestystä jopa uppoamisen kaauksessa. Se sai tilan tuntumaan aavemaisen inhimilliseltä muistuttaen kaikkia siitä, että Titanic ei ollut vain hylky. Uudet merkittävät kuvat Titanicista sellaisena kuin et ole koskaan ennen nähnyt sitä. Historian suurin vedenalainen skannausprojekti. Mutta kokoelma ihmishenkiä, tavoitteita ja virheitä jäätyneenä veden alle. Pieniä henkilökohtaisia esineitä täplitti näkymään, jokainen kertoen tarinan sanomatta sanaakaan. Medaljonki haljenneella lattian laatalla, nahkakantisen muistikirjan palanen. Ja jopa taitellun takin kulma, siististi painettuna tyhjään kohtaan, viittasi siihen, että joku oli pysähtynyt aikoen palata, mutta ei koskaan palannut. Droonin valot välkkyivät näiden esineiden yli, paljastaen monimutkaisia yksityiskohtia. Hansikkaan tikkaukset, sormuksen himmeät kaiverrukset, pienet napit, jotka olivat yhä kiinni vuosikymmenten uppoutumisen jäykistämässä kankaassa. Jokainen esine lisäsi kasvavaa intiimiyden tunnetta. Tunne siitä, että Titanic kaikkien näiden vuosien jälkeenkin kantoi edelleen muistoa ihmisistä. Se, mikä tiimiä todella hämmästytti, oli käytävän osa, joka näytti olevan koskematon romahduksen aikana. Normaalisti haaksirikkoutuneiden laivojen käytävät ovat kiertyneitä ja tukossa. Silti seinät ja lattia olivat täällä riittävän ehjät vihjatakseen alkuperäisiin suunnittelumalleihin. Pienet niitit kimaltelivat droonin valossa ja paneelien väliset saumat olivat huomattavan hyvin säilyneet. Rakenteiden säilyminen oli historiankirjoittajien ja insinöörien odottamatonta tasoa. Rajoitetusta alueesta, jota pidettiin liian vaarallisena tutkittavaksi, oli tullut aikakapseli. Lähes koskematon nurkka laivalla, jonka julkisuuskuvaa hallitsevat kaos ja tragedia. Kun drone uskaltautui syvemmälle, hienovaraisia poikkeavuuksia ilmestyi. Tietyt palkit olivat oudosti taipuneet vääristyneinä, lähes taiteellisesti vihjaten epätasaisesti jakautuneista uppoamisen aiheuttamista jännityksistä. Toisessa nurkassa kasa henkilökohtaisia tavaroita näytti olevan järjestetty tavalla, joka viittasi siihen, että joku oli yrittänyt suojella niitä. Pieni inhimillinen ele, joka säilyi yli 100 vuotta veden alla. Nämä pienet vihjeet saivat dronin matkan tuntumaan vähemmän kartoitukselta ja enemmän intiimiltä keskustelulta itse historian kanssa. Ylhäältä katsoville asiantuntijoille rajoitettu osuus oli enemmän kuin löytö. Se oli ilmestys. Jokainen ruutu kyseenalaisti oletukset laivan romahduksesta ja rappeutumisesta. Huolellisesti säilytetyt esineet ehjät käytävät aavemaiset todisteet ihmisen läsnäolosta. Oli kuin Titanic olisi pitänyt salaisuuksia erityisesti tätä hetkeä varten. Ja nyt ensimmäistä kertaa nuo salaisuudet olivat tulemassa päivän valoon. Pienen koneen räpäyttämättömät silmät valaisivat ne. Kone oli tarpeeksi rohkea seikkailemaan paikkoihin, joihin ihmiset eivät päässeet. Siihen mennessä, kun drone lopulta vetäytyi, rajoitettu alue oli jo mullistanut Titanicin tutkimusmatkailun kertomuksen. Se ei ollut vain yksi hylkypaikka lisää. Se oli elävä arkisto menneisyydestä. Paikka, jossa historia ja inhimillinen kokemus kietoutuivat toisiinsa tavoilla, joita oppikirjat ja dokumentit eivät koskaan kyenneet vangitsemaan. Sen kätkemät salaisuudet olivat enemmän kuin esineitä.
Ne olivat tarinoita pysähtyneitä ajassa, odottamassa uudelleen kertomista. Ja sen myötä tiimi ymmärsi yhden totuuden yli kaiken. 100-vuotisen tutkimusmatkailun jälkeenkin Titanicilla oli edelleen kyky hämmästyttää, järkyttää ja kuiskata tarinoita, joita ei ollut koskaan ennen kuultu. Seuraavaksi näet esineitä, jotka uhmaavat historiaa. Odottamattomia löytöjä. Titanicin rajoitettu alue oli vasta alkua. Kun drone uskaltautui syvemmälle kartoittamattomiin nurkkiin, se alkoi paljastaa esineitä, jotka näyttivät uhmaavan kaikkea, mitä historioitsijat luulivat tietävänsä laivasta. Aluksi löydöt olivat pieniä. Tummunut messinkinuppi, posliinilautasen palanen. Mutta nopeasti kävi selväksi, ettei tämä hylky ollut vain historian säilyttäjä. Se kirjoitti sitä uudelleen. Yksi hämmästyttävimmistä löydöistä oli romahtaneeseen lipastoon tungettu kokoelma asiakirjoja. Paperit, joiden olisi pitänyt hajota vuosikymmeniä sitten, olivat edelleen luettavissa. Muste haalistui, mutta ei pyyhkiytynyt pois. Kartat, listat ja käsin kirjoitettujen muistiinpanojen katkelmat viittasivat asioihin, joita ei esiintynyt virallisissa asiakirjoissa. Mahdollisia mökkimääräyksiä, jotka olivat kadonneet. Pieniä lastia, joita ei ollut koskaan luetteloitu. Ja jopa epätavallisia matkareittejä, jotka saattoivat vihjata kirjaamattomiin pysähdyksiin tai matkustajiin. Jokainen sivu tuntui salaiselta kuiskaukselta menneisyydestä. Pieni kapina valtameren katoamista vastaan. Toinen odottamaton löytö tehtiin korun muodossa. Hieno tummunut, mutta ehjä kultainen rannekoru makasi romukasan päällä. Sen monimutkainen kaiverrus vihjasi kauan sitten unohdettuihin henkilökohtaisiin tarinoihin. Lähellä olevassa pienessä sormuksessa oli nimikirjaimet, jotka eivät vastanneet mitään tunnettuja matkustajatietoja. Herätti kysymyksiä siitä, ketkä olivat matkustaneet laivalla ja mitä salaisuuksia he kuljettivat mukanaan. Näiden esineiden henkilökohtainen luonne sai tiimin pysähtymään. Kaikesta maineestaan huolimatta Titanicin historiasta puhutaan usein tilastojen ja nimien avulla. Mutta nämä esineet muistuttivat kaikkia siitä, että todelliset elämät täynnä toivoa, pelkoa ja tragediaa olivat pysähtyneet ajassa. Drooni paljasti myös joitakin todella erikoisia esineitä. Esineitä, jotka vaikuttivat sopimattomilta sen aikakauden laivalle. Mahdollisesti korjaustöissä käytetty työkalusarja oli säilynyt lähes uudenveroisessa kunnossa. Siististi järjestetty, ikään kuin työntekijä olisi juuri astunut pois. Pino postikortteja, joissa oli laivan reitiltä kaukana olevia kohteita, antoi ymmärtää matkustajien olevan yhteyksissä tai aikeissa, joita ei ole koskaan kirjattu virallisiin logikirjoihin. Jopa pieni liejuun peittynyt, mutta tunnistettava soittorasia vihjasi ilon ja normaaliuden hetkistä, jotka olivat jäätyneet Titanicin traagiseen varjoon. Jokainen löytö tuntui portaalilta keskeytyneisiin elämiin. Pieniä tarinoita, jotka vaativat huomiota. Silmiinpistävin löytö oli kuitenkin pieni arkku alemmassa mökissä, joka näytti koskemattomalta. Sen syöpynyt, mutta ehjä lukko vastusti aluksi dronin mekaanista käsivartta, mutta petti sitten. Sisällä oli esineitä säilytettynä aavemaisen yksityiskohtaisesti. Taiteltuja vaatteita, kirjeitä ja jopa silmälasit, joiden toinen linssi oli säröillä. Järjestely antoi ymmärtää, että joku oli keskeyttänyt valmistelut aikomuksenaan palata takaisin, kurkistaa intiimiin ihmiselämän pysähtyneeseen hetkeen. Lähetystä seuraavat asiantuntijat olivat hetken hiljaa menneisyyden konkreettisen välittömyyden iskiessä. Kyseessä ei ollut haaksirikko abstraktina käsitteenä. Se oli maailma, jossa oikeat ihmiset olivat eläneet, valmistautuneet, toivoneet ja lopulta kadonneet. Myös merielämällä oli odottamaton rooli näissä löydöissä. Pienet kalat olivat asettuneet huonekalujen joukkoon ja koralliriuttoja oli peittänyt sekä posliinin että metallin reunat. Silti olennot eivät olleet täysin ottaneet näitä esineitä haltuunsa. Sen sijaan ihmisen jälki pysyi selkeänä, lähes itsepäisesti läsnä,
meren hellittämättömän uudelleenvaltauksen vastakkainasetteluna. Rappeutumisen ja säilymisen rinnastus lisäsi materiaalin surrealistista laatua. Esineitä, jotka lepäsivät kuin museonäyttelyssä, mutta imeytyivät hitaasti takaisin luontoon. Näiden löytöjen seuraukset olivat hämmästyttäviä. Historioitsijat ymmärsivät, että näistä esineistä voitaisiin rekonstruoida monia pieniä inhimillisen mittakaavan tarinoita Titanicin matkustajista ja miehistöstä. Tarinoita, joista ei ollut mitään merkintöjä näiden hiljaisten todistajien lisäksi. Jokainen esine herätti uusia kysymyksiä. Kuka omisti sen, miksi se oli siellä ja mitä niille oli tapahtunut noina viimeisinä tunteina? Jotkut esineet jopa olivat ristiriidassa aiempien oletusten kanssa, vihjaten aiemmin tuntemattomiin tapahtumiin tai omaisuuksiin. Titanicilla näytti olevan paljon enemmän salaisuuksia kuin kukaan oli kuvitellut. Siihen mennessä, kun Drone oli saanut alakansien tutkinnan päätökseen, tiimi oli kerännyt esineluettelon, joka täyttäisi kokonaisen kirjaston. Jokainen esine oli enemmän kuin pyhäinjäännös. Se oli osoitus elämästä, jonka meri keskeytti ja säilytti aavemaisella uskollisuudella. Tutkijat käyttivät vuosia löytöjen analysointiin ja yrittivät yhdistää niitä, mutta tunnevaikutus oli välitön. Nämä eivät olleet vain esineitä. Ne olivat ääniä menneisyydestä, puhuivat syvyyksistä vaatien tulla muistetuiksi. Ja niin se, mitä alun perin pidettiin pelkkänä teknisenä saavutuksena hylkyä navigoivana droneina, oli muuttunut paljon syvällisemmäksi. Titanic ei ollut enää vain tragedian tarina. Se oli elävä arkisto, ihmiskokemuksen säilytyspaikka, joka uhmasi rappeutumista ja aikaa. Jokainen esine, jokainen säilynyt elämän palanen lisäsi vivahteita ja syvyyttä tarinaan, jonka luulimme tietävämme todistaen, että yli vuosisadan veden alla, olon jälkeenkin laivalla, oli edelleen salaisuuksia hämmästyttääkseen maailmaa. Esineet puhuivat ja laiva vastasi. Sen rakenne oli täynnä yllätyksiä, joita mikään aikakirja ei ollut ennustanut, ei edes tunnetuin kuvaus, jonka olemme laivasta kuulleet ja lukeneet. Onko se sama Titanic, mitä syvemmälle drooni tutki, sitä selvemmäksi kävi, ettei Titanic ollut aivan sellainen laiva, joksi historioitsijat sen luulivat. Vuosien varrella kerätyt kaaviot, kaikuluotaimet ja arkistopiirustukset viittasivat suoraviivaiseen romahtamiseen. Mutta läheltä katsottuna hylky kertoi paljon oudomman tarinan. Vääntyneet palkit, omituisesti taipuneet laipiot ja romahtaneet kannet uhmasivat perinteisiä odotuksia, paljastaen rakenteellisen kertomuksen, joka oli sekä kaoottinen että omituisen elegantti. Yksi ensimmäisistä yllätyksistä ilmestyi etukannella. Täysin rypistyneiksi luulluissa osissa oli yhä himmeitä jälkiä alkuperäisestä metallityöstä. Niitit olivat irronneet epätavallisissa kuvioissa ja jättäneet teräkseen kaarevia taitoksia, jotka viittasivat voimiin, jotka vaikuttivat epätasaisesti rungon poikki. Jotkut palkit olivat taipuneet lähes sulavasti muodostaen arkkitehtonisia koristeita muistuttavia kaaria, vaikkakin ne olivat syntyneet katastrofaalisesta rasituksesta. Oli kuin Titanicin metallilla olisi ollut muisti. Titanicissa oli jotakin erityistä. Se oli niin hyvin muodollinen. Se oli niin jäykkä. Taipui muttei täysin murtunut, säilyttäen vain häivähdyksen alkuperäisestä geometriastaan. Droonin valot paljastivat lisää poikkeavuuksia alemmilla kansilla. Tietyt käytävät ja mökit näyttivät lähes ehjiltä, vaikka niiden olisi pitänyt romahtaa kokonaan vuosikymmenten paineen alla. Pienet yksityiskohdat, seinäpaneelien kohdistus, palkkien sijainti ja jopa maalijäljet viittasivat aiemmin aliarvioituun rakenteen kestävyyteen. Tiimin insinöörit alkoivat piirtää kaavioita reaaliajassa ihmetellen, kuinka jotkut osat olivat kestäneet aikaa ja merta, kun taas toiset olivat murentuneet tunnistamattomiksi. Hylky ei ollut enää vain historian uhri. Se oli arvoitus, joka vaati selityksiä. Jopa katot kertoivat outoja tarinoita. Joissakin huoneissa yläpaneelit olivat vääntyneet tavalla, joka säilytti kalusteiden ja varusteiden ääriviivat.
Romahtanut katto paljasti tarkan taitoskuvion, ikään kuin metalli olisi muovattu näkymättömien käsien toimesta eikä murskattu vedenpaineen vaikutuksesta. Historioitsijat arvelivat, että nämä kuviot voisivat tarjota uusia näkemyksiä siitä, miten laivan uppoaminen todellisuudessa tapahtui, ja kenties paljastaa hienovaraisia rakenteellisia pettämisiä, jotka olivat jääneet huomaamatta kaikissa aiemmissa analyyseissä. Runko itsessään sisälsi erikoisia salaisuuksia. Osat, joiden olisi pitänyt olla syöpyneitä ja ruostuneita, olivatkin peittyneet sileisiin merikasvillisuuskerroksiin, mikä viittasi kemialliseen tasapainoon, joka hidasti rappeutumista odottamattomilla tavoilla. Se oli hienovarainen säilymisen ihme, jonka ansiosta drone pystyi tallentamaan rungon levyjen yksityiskohtia, joita ei ollut koskaan aiemmin valokuvattu näin selkeästi. Niittien linjat, joita aiemmin pidettiin mahdottomina nähdä, olivat nyt näkyvissä ja osoittivat, kuinka Titanicin rakentajat olivat koonneet laivan tarkkuudella, jota nykysilmä tuskin pystyy arvostamaan. Ehkä omituisin havainto tehtiin 3. luokan majoitustilojen romahtaneesta portaikosta. Normaalisti tällaiset alueet olisivat metallin ja puun sekamelska, mutta tässä portaikko säilytti perusmuotonsa. Jokainen askelma oli osittain ehjä muodostaen aavemaisen portaikon, joka ei johtanut mihinkään. Sedimentti oli laskeutunut kerroksiksi, jotka säilyttivät jokaisen askelman nousun ja kaiteen. Heikot jäljet viittasivat siihen, että joku jossain on saattanut pysähtyä täällä laivan viimeisinä hetkinä. Drooni lensi hitaasti sen yli ja tallensi jokaisen yksityiskohdan, ikään kuin dokumentoiden pysähtynyttä historian tapahtumia. Pienimmätkin poikkeamat herättivät huomiota. Ovi vääntyi sisäänpäin tavalla, joka vaikutti fyysisesti epätodennäköiseltä. Palkki kulki vinosti hytin poikki, ei litistyneenä, vaan taipuneena kuin nauha. Ja yhdessä käytävässä kattoluukku roikkui paikallaan, heiluen hieman lempeässä virtauksessa kummittelevana muistutuksena siitä, että Titanic liikkui edelleen omalla huomaamattomalla tavallaan. Nämä omituisuudet kyseenalaistivat oletukset ja vihjasivat siihen, että se, mitä asiantuntijat olivat pitäneet yksinkertaisena romahduskertomuksena, saattaisi todellisuudessa olla paljon monimutkaisempi metallin, veden ja ajan koreografia. Siihen mennessä, kun drone oli saanut nämä rakenteellisesti erikoiset alueet läpikäydyiksi, tiimi ymmärsi, että heillä oli enemmän kuin visuaalista dataa. Heillä oli vihjeitä, kaavoja ja vihjeitä, jotka voisivat kirjoittaa uudelleen Titanicin uppoamisen teknisen ymmärryksen. Laiva ei ollut enää pelkkä traaginen monumentti. Se oli oppitunti joustavuudesta, elävä osoitus siitä, miten materiaalit, muotoilu ja luonnonvoimat vuorovaikuttavat keskenään sekä ennustettavalla että salaperäisellä tavalla. Titanicilla näytti olevan vielä yksi salaisuus. Se ei ollut pelkkä hylky. Se oli elävä arkisto suunnittelusta ja onnettomuuksista odottaen teknologiaa, kuten tätä dronea, lukemaan sen kunnolla. Jokainen vääntynyt palkki, jokainen taivutettu levy, jokainen outo terästaitos oli rivi tarinassa, jonka olivat kirjoittaneet paine, vesi ja aika. Tarina, jota maailma vasta alkoi ymmärtää. Ja esineiden ja taivutettujen palkkien takana odottivat Titanicin käytävät, hiljaiset, varjoisat ja aavemaisen elävät. Aavemaiset käytävät. Kun drone liukui Titanicin labyrinttimäisiin käytäviin, hylky muuttui lähes elokuvamaiseksi. Kapeat käytävät ulottuivat pimeyteen ja niitä reunustivat vääntyneet ovet ja ruostuneet paneelit, joiden reunat olivat pehmenneet vuosikymmenten veden alla. Droonin valot lävistivät hämärän kuin lavan kohdevalot valaisten jokaisen huoneen hitailla harkituilla pyyhkäisyillä. Sedimentti ajelehti virrassa, leijuen kuin sumu, antaen alukselle eteerisen, lähes unenomaisen vaikutelman. Ensimmäinen käytävä, jota drooni tutki, oli 1. luokan osastolla, ja se paljasti heti loiston ja rappeutumisen väliset kontrastit. Koristeellinen panelointi, joka aikoinaan oli kiillotettu,
ja kiiltävä oli nyt korroosion himmentämä, mutta siinä oli edelleen hienovaraisia taiteellisuuden jälkiä. Matto, josta oli kadonnut vain palasia, oli jättänyt alkuperäisen kuvionsa ääriviivat sedimenttiin. Dronien liikkeiden varjot tanssivat seinillä luoden ohikiitäviä liikkeen illuusioita, ikään kuin vuosisadan takaiset matkustajat olisivat palanneet kävelemään näissä käytävillä. Toisilla alueilla käytävät olivat kapeampia, lähes ahtaan paikan kammottavia, ja dronin täytyi suunnistaa äärimmäisen tarkasti. Kaikuluotain anturit piippasivat hiljaa sen väistellessä esteitä liukuen kaatuneiden palkkien ja romahtaneiden kattojen ohi. Täällä jokaisella esineellä tuntui olevan tarina. Yksinäinen kenkä jumissa, palkin alla, seinää vasten painettu matkalaukku, kesken romahduksen jäänyt tuolin palanen. Jokainen paikoilleen jähmettynyt esine lisäsi syvyyttä aavemaiseen tunnelmaan ja muistutti tarkkailijoita siitä, että ihmisen läsnäolo oli aikoinaan täyttänyt nämä salit elämällä ja melulla. Yksi elokuvamaisimmista hetkistä tapahtui alakerran käytävällä. Dronin valo paljasti pienen ryppään esineitä, jotka oli järjestetty lähes ikään kuin joku olisi pysähtynyt kesken toiminnan. Lattialla makasi pari hansikkaita lähellä kaatunutta jakkaraa ja hajallaan olevaa paperipinoa. Pienet kalat pyörivät lempeässä virrassa, lisäten liikettä muuten jähmettyneeseen maisemaan. Valon varjon ja leijuvien roskien yhdistelmä loi surrealistisen kuvaelman. Käytävä vaikutti elävältä, vaikka se oli ollut hiljaa yli vuosisadan. Jopa rakenteelliset poikkeamat vaikutelman luomiseen vaikutelmana. Joissakin osissa seinät taipuivat hieman ja katot roikkuivat loivasti kaaren muotoon, mikä loi vääristyneen perspektiivin, joka sai drone-kuvamateriaalin näyttämään tieteiselokuvan kohtaukselta. Paineen vääntämät palkit ja paneelit heijastivat valoa odottamattomilla tavoilla, antaen käytäville syvyyttä ja tekstuuria, jota mikään museonäyttely ei pystyisi toistamaan. Koko ympäristö tuntui tarinankerrontaa varten suunnitellulta lavasteelta. Silti kaikki oli täysin todellista, ihmisen tulkinnan koskematonta tähän asti. Dronin matka tallensi myös valon ja varjon kontrastin tavalla, joka korosti Titanicin aavemaista kauneutta. Kirkkaat sedimenttiläiskät kimmelsivät ledien alla, kun taas nurkat pysyivät lähes täydellisen pimeyden peitossa. Näissä varjoissa mielikuvitus laukoi villisti. Mieli täytti automaattisesti tilat askelten kaiulla kuiskauksilla ja laivan vaimealla huminalla, joka kerran kuljetti tuhansia ihmishenkiä. Videomateriaali ei ollut vain havainnointia, se oli uppoutumista. Mahdollisuus kävellä hiljaa historian halki sitä häiritsemättä. Jopa arkipäiväiset elementit kiehtoivat dronin elokuvamaisessa linssissä. Saranat, ruuvit ja pienet kiinnikkeet, kaikki ruostuneita mutta ehjiä, muodostivat monimutkaisia kuvioita valojen alla. Dronin linsseihin takertuneet vesipisarat loivat aavemaisia heijastuksia. Sedimentti pyöri kuin hidastetusti liikkuvat pilvet. Ja satunnaiset luonnonvalon säteet, jotka tunkeutuivat ylhäältä päin olevista raoista, lisäsivät ohikiitävää kirkkautta. Jokainen ruutu tallensi kaaoksen ja järjestyksen rappeutumisen ja säilymisen tasapainon. Visuaalinen tarina ajassa pysähtyneestä laivasta. Siihen mennessä, kun drone oli saanut pyyhkäisynsä päätökseen, aavemaiset käytävät olivat muuttaneet Titanicin kaukaisesta jäänteestä käsin kosketeltavaksi, lähes eläväksi ympäristöksi. Tarkkailijat tunsivat paitsi kunnioitusta myös läheisyyttä. Yhteyden hylyn jähmettyneisiin elämiin ja tiloihin. Käytävät eivät olleet enää vain metallia ja puuta. Ne olivat muistojen astioita, kaikuja ihmisestä, joka oli kerran kulkenut niiden läpi. Ja ensimmäistä kertaa maailma näki ne romahtaneiden raunioiden sijaan historian elokuvamaisina käytävinä, jotka kuiskivat tarinoita syvyyksien halki. Pysy kuulolla tulevista videoista tälle kanavalle. Älä missaa tätä, joten klikkaa tilauspainiketta nyt.